Kivillä tuota. Vai miten? Mitä? Mitä se oikein homma? Oletko ihan varma, että teet oikeita asioita? Ei olla yhtään varmoja. No minusta vähän taas näyttää sitä, koska olette tänne tottunut tämmöisiä. Ei, se oli siellä kun me tultiin. Oliko tämä? Anteeksi, mitä? No, niin, no oliko tuo kansi sitten tuossa päällä vai? Ei. Mikä kansi? Mikä kansi? Tuo tuossa. Ei. Ei. Ei ole. No te päätitte, että täytätte kivillä tuon, niinkö? Äläkää tehty. Okei. Jes. Jätetään tää rauhaan, joo. Okei. Mitä hemmettei? Täältä on oikeastaan. Mitä se siis kävi? En mä tiedä. Joo. Ja kuitenkin nyt meidän pitäisi matka kohti maata, missä unelmat kaikki toteutuu. Kiven mä näen, joka on kupla isompi kuin... Ei kiven.